Menemme keihäs paikalle. Tero Järvenpää seitsemäntenä kilpailussa ja tämä on Järvenpään viimeinen heitto. Berliinissäkin lähti viimeisellä hyvin ja nyt ilme on kyllä tuima. Toivottavasti nytkin lähtee. Siellä 84.07 viimeisellä, täällä 2 vuotta sitten 84.27. Ja nyt Järvenpää viimeinen heitto Bisetillä tänä iltana. Ja siitä lähtee, ja hyvännäköisessä kaarissa lähteekin keihäs. Se on jää pitkälle, ja se on johtoheitto. Ja Järvenpää tuulettaa. Se lähti komeassa kaaressa, ja nyt oli tautia takana ja puristusta. Siinä oli, ja Tero on kovapäinen mies, ja viimeisellä hän saa aina itsestä irti. Hän tarvitsee sen paikan, että hänen täytyy olla niin kuin todellakin viimeisen varassa. Tämä oli upea homma, uskon, että se on henkilökohtainen. Se on aivan varma, upea, 86-49, ja sillä kärkeen Tero Järvenpää, Tampere. Tampereen pyrintö, onnittelut isäpentille upeasta työstä 86-49 legendaarisella Pistelin stadionilla. Suosittelisin Suomen olympiakomitealle lipun antamista tässä vaiheessa Teijärvenpäälle, vai mitä niin. Mika?